Hei, mä oon Outi. Ja tässä toi musta kaveri on mun koira Piki. Me lenkkeillään tosi paljon. Ja uusimpana harrastuksena meillä on kickbikingi. Nyt me ollaan Pikikoiran kanssa lähdössä iltalenkille. Elikkä kickbike-lenkille. Se on tosi hyvää liikuntaa. Piki saa juosta kovasti ja samalla myös mä saan hyvää urheilua. Nyt lenkki on takana. Taisi Piki tykätä aika paljon. Mutta tämmöstä mun elämä on. Olla koiran kanssa ja sitten välillä tehdä töitä ja opiskella metsänhoitoa. Mutta aika rentoa elämää.